Antti Kiiskinen bussin nokka on taittamassa kohta matkaansa tuonne Pohjois-Karjalaan ja Joensuun Kerukistadionille. Alla ensimmäisestä puolivälierästä voitto täällä Hiukassa ja nyt sitten matka jatkuu tuonne Kerupille. Minkälainen ottelu siellä on tänään tulossa? No varmaan hyvin samanlainen kuin tämä oli tällaisessa Hiukassakin. Että tiukkaa peliä ja varmaan aika lailla juoksun peliä pelattaa, että tiukkaa matsia ottele. No ensimmäinen matsi oli niin ikään tiukka, mutta tuleeko Jymy omaan peliin jonkinlaisia tarkennuksia vielä sitten, mitä tässä pari yötä on nukuttu? No pieno on se, että Jomalla on aika paljon läpi meidän kentästä, että niitä me lähdetään karsimaan pois ja muuten hyvin samanlaisella pelillä. No tuossa Joman rosterissa on ainakin nyt tämän ensimmäisen ilmoituksen myötä pieniä muutoksia. Tuleeko se vaikuttamaan, miten Jymy sisäpeliin, jos siellä ulkopelikuviot ja kaverit vaihtuu? No varmaan pitää pystyä reagoimaan, että mikä on Kettusen kunto, että jos olisi täysin tikissä, niin olisi varmaan pelannut ekassa pelissä jo, että se pitää ehkä reagoida siinä peliaikana. No tänään Kerubilla ainakin tunnelmaa ja meteliä riittää, minkälaiseen vivahteen se tuo myös sitten Jymyn peliin, mihin asioihin pitää kiinnittää huomiota? No hyvin paljon niihin pieniin tosiaan se asioihin, että kaaripelissä äänenkäyttö ja myös kaikki elehdintä niin nousee iso osa sen mökän vuoksi. No peli on tietysti ja lopputulos näiden varmasti kaikki asioiden summa, mutta mitkä on ne ensisijaiset asiat, mihin tämä peli tulee tänään ratkemaan? Sisäpeli. Kumpi saa löytyä juoksuja ja otettua toisen keulaa kiinni, niin siihen ratkeaa. Kiitoksia Antti ja tsemppi ilta. Kiitos.